Jenni Vartiainen, moi. Sä oot ollut 2 vuotta nyt ihan jossain pimennossa ja nyt yhtäkkiä sä pamahdat tuonne täyden Hartwall-areenaa eteen. Miltä tää tuntuu? No onhan se kontrasti aikamoinen olla sieltä piilosta. Sillä on myös ihmiset keksinyt piilon lisäksi sanoja bunkkeri ja skutsi ja kaikkea muutakin. Että on aika hienoa olla nyt sit yhtäkkiä täällä Hartwallilla. Ja loppuun myyty kummien 20V-konsertti. Onhan se aikamoista. Seili teki hirveästi historiaa kaikilla tavoilla. Ja nyt toi Junat ja naiset teki kans radiohistoriaa soimalla melkein 500 kertaa viikon aikana Suomen radioista. Miltä tää tuntuu, että tää jatkuu vaan tää historian tekeminen? No katsotaan nyt sitten, mitä tästä tapahtuu. Mutta se oli aikamoinen. On niinku noi soittokerta ainakin kasvanut ihan hirveästi siitä. Sitten kun viimeksi esimerkiksi tultiin En halua kuolla tänä yönä kappaleella. Että katsotaan, mitä tästä retkestä tällä kertaa tulee. Sulla alkaa keikat tuossa marraskuussa. Mitä siellä on luvassa? No, toivottavasti ikimuistoisia hetkiä. Niin kuin aina toivoo rundin alussa, että siitä tulee onnistunut ja semmoinen, että siitä nauttii sitten yleisökin yhtä paljon kuin me siellä lavalla olijat. Ja sen verran täytyy sanoa, että eka valopalaveri on käyty esimerkiksi valomiehen kanssa jo tuossa helmikuussa. Että kyllä me ollaan mietitty aika paljonkin sitä, mitä siellä tullaan sitten näkemään. Joo. Milloin tulee seuraava sinkku ja mikä se on? Hyvä kysymys ja hyvä kysymys. En tiedä ja en tiedä. Saa nähdä. Sä oot tosiaan omistaudut aina levyntekoon tosi vahvasti. Millainen operaatio tää oli toteuttaa Terran levy? No itse asiassa tää oli ehkä helpoin nyt näistä kolmesta tähän mennessä. En mä tiedä, onko se hyvä vai huono asia, mutta ainakin tuo lopputulos on mun mielestä ehjä ja loistava. Ja oikeastaan koko levyn ajan oli tosi määrätietoinen olo ja semmoinen rauha tietyllä lailla, että ties tasan mihin ollaan menossa. Että enää ei ollut semmoista kokeilua ja tyyleillä leikkimistä, mitä ehkä aikaisemmin. Että nyt oli vaan niinku asioiden syventämistä ja tietyllä lailla niinku, totta kai niinku haasteiden ottamista myös, että miten saisi jotain uusia juttuja mukaan. Mutta se oli tosi rauhallinen tämän levyn teko, että voisin jopa, on ehkä... Se on aika niin kuin typerää sanoa, että helppoa, koska helppoahan se ei ole koskaan, mutta sanotaanko, että nautinnollista ja rauhallista tällä kertaa. Sä oot tuossa Dancing on Ice-tuomaristossa tuossa ekassa jaksossa. Miltä tuntuu nyt palata tavallaan sinne alkujuurilleen monen vuoden päähän? Monen 10 vuoden päähän melkeinpä voi sanoa näin, mikä on aika kauheata, mutta ei sanota niin, koska ei sitä ole kuin 15 vuotta. Kun mä lopetin luistelun. Siis ihanaa mennä sinne. Et jäätanssihan ei ole ollut mun laji, että mä oon ollut yksin luistelija. Ja sinällään se tuomarointi tulee olemaan jännittävää, koska minä en siitä lajista hirveästi tiedä. Mutta kyllä nyt niinku, katsotaan. Kyllä nyt niinku perusasiat luistelusta. Mä toivoisin, että ne vähän hyppelisivät, tekisivät piruetteja, niin sitten mä voisin lähteä pätevään. Mutta nyt mä menen nauttimaan ja katson, että miten voin sitten kommenteilla niitä luistelijoita auttaa siellä ja antaa vinkkejä. Sä vedät siellä tuo Junat ja naiset -biisin. Nähdäänkö sua luistinten päällä? En tiedä. Saa nähdä. Lähetän vielä terkkuja faneille. Terkkuja kaikille sinne kameran taakse. Toi on valtavan kirkas toi lamppu tuossa kamerassa. Joo, niin mä en voi nyt pidempään katsoa sinne suuntaan, mutta terveisiä, nähdään keikoilla. Kiitos paljon ja mukavaa iltaa. Kiitos paljon. Sitten vielä tämmönen.